No niin, täällä sitä. Täällä sä ollaan kuvannut se autovideota. Laita vähän alemmaksi se kuva. Alemmaks. Niin sä ottaa sängylle se, kyllä se siinä kuva. No sängyllähän se kuva. Laita vähän kauan. No. Siin. Kuule, täällä autossa rimmitään, että nekaan näkyy ne autot. Niin, siinä ne näkyy ne. Käy katsoa teidän näkyy ne autot tuolta. Ja näkyykö ne kaikki? Näkyykö kaikki? Juu. Tää kerrot näkyy. No nyt näkyy. No niin. No niin, nyt me sitten nyt avitaan autot. Autot kissaa täällä. Autot valitaan, että saan ton itselleni. Mhm, valitse siellä ton, teidän. Ton Subarun. Hyundai. 1234. 12345. Siitä valit itselle 4 autoa. Yksi ja pois. Tuon. Tuon. Kumman me ottaisin nyt? Näin totta. Otetaan tuo. Ei aika pokusia pois. Jäähän tolle sitten. Nyt sulla siirrät aloittaa lenkin asti pöristä. Ossahan me pörin. Vedät lenki autolla siirrytään tästä ympäri niinku näin. Tosta niin minä näytän esimerkki. Tälle tästä lähtee. Kiertää täältä. Tulee näin. Toho. Tosta ja ton. Sitten. 2 kertaa niinku tää, mutta sitten tulee täältä. Täältä tulee pois ja täältä. Tän. Nelo. Jää se kaukka sieltä. Niin, niin on. Niin vedän vaan tuohon. Ei se oli tästä, täältäkään. Täällä. Niin. Vähän on pomppunen. Oho. Siitä tänhän. Nyt. Sitten kas tonne. Ja tossa tulee. Siellä katkaa, että siellä. Tuu taas tätä linjaa pois. Tuolta ja tossa. Sitten voit lähteä. Multa se eka auto, saat valita mikä. Jaha. Kummalla me ajan näissä? Kumpi se on kuski? No tolla tietenkin. Hienompi auto. Hienompi auto, joo. Mutta ajattelee Subaruakaan, eikö Hyundaikaan? Sitten sieltä seuraava auto. Tehdään vaihto sieltä tonne. Tehdään paljon auto. Se lähtee tälle. Auto. Jää kunnolla pyrisi, kun sä sille paukeen sieltä. Älä paina sitä siellä. Ja ei siitä. Nyt pitää lähteä tästä, niin kun tuli tästä. Tätä linjaa. Niin kierrättää tuolta. Niin. Aika lailla tässä ei tää mennä.
Sitten tässä oli alas asti, tässä oli tiukka käännös tonne. Sitten täällä oli seuraava tiukka käännös tossa. Sitten loiva käännös sieltä. Sä kanssa samaa liikki sinne. Sitten tulee täältä ulos. Oho, aivan ihan telikko. Me voi ottaa tästä eteenpäin. Tulee täältä. Pakitus tonne. Sitten lähtee... tuo. Se jäi siihen. Nyt pitää nyt tulee kato yleisö. Mä en sarvita yleisö. Yleisökin piittää tänne. Auta mä sitä yleisö. Se jää sinne laturilka. Sitten sulta lähtee yksi. Se on mikä se on. Tuo ja tuo peliä. Nyt lähtee tää täältä. Lää paina sulle, kun se ottaa kiinni se pohja. Kuinka verta se on lähellä meitä? Voisi tehdä tiukka käännös siinä näin. Ei liian, tiukemmin, niin kuin tosta. Niin. Hauska. Ei, tee tästä tee. Liian pitkä, tuu takas tänne. Peruutus. Ja niinku tosta siitä käännemmä, siitä tästä siitä. Sitten siitä loivasti käyttö. Loivasti niinku tälle, tänne asti. Niin. Niinku täältä. Tänne. Jatka vaan siitä. Tää hihattaa täältä tänne. Sitten tosta käännös. Oho! Siinä mulla on kolme metriä ja sillä on yksi. Miten mulla on kolme metriä jäljellä? Myydään kaksi kerralla sitten. Jumbo finaali. Onko tää se auto, missä jotkut sinä itse? Yhtä aikaa radalla. Aivan. Mut vielä eka lähtee tämä. Kuka Arto Aho ajaa tälle? Nyt on kapea ajaa siinä. Niin. Nyt on vuorossa Arto Aho. Vuorot pokuksella. Tai itse asiassa. Niin tää kyllä hieno pitää. Kuvennettelemme mun tyylistä auto. Sano nyt. Nyt on tästä takaisin tuonne iso. Tää Arto Ahon. Sitten jumbofinaali. Laukkanen ja Jyri Lind. Mm-hmm.
siitä se liikku käännös siitä. Tosta. Tuolta. Ajako loppukin tänne. Ja paikalleen tuonne parkkiin. Ja video pois. Ja vielä ei auta ja kaikki saa ja tähän vielä kerran. Tähän ette. Sitten täällä täältä. Näin. Näin. Sitten video pois. Näin.